like real life, don't waste your diamonds on a hole. Ton sä voit tatuoida, kun siinä on quote of the day. Jos mulla on, jos tatuoit Minecraft sun keholle, niin... Niin oot underrated Higma Mill. Päivän viihdykkeeni koostuu siitä, että katson Dreamin hassuja speedrun videoita, joita ei ole skriptattu. Tää on niitä Minecraft-musiikkia, joita on, niin ei muista niitä. No ne on kyllä hyviä, täällä ei yhtään MLA disrespect. Oli muuten on Blind Orbit. Siis se ai just. Just se, missä yks ajan putoo siitä alas. Se, tai sitä, mitä se lyödään miekalla. Mä tiedän, mutta Creeper. Katsotaanko vehkoja se hevosen huppari? Joo, missä on. Joo, jos tää on sun lopetus tähän karttaan, niin ei ihmeet tulee vissiin. Ei niin vastaan, kyllä ihan tehtävissä laitetaan tätä metsin folderiin tuolta muistiin. Mieti Umtemon. Ketään Epic, kun näytti toimivan. Samurai, millainen kattää? No niin, ei saa biisiä. Samurai. Super Mario Bros. Biisi. No niin, siinä on se sun VS, jos piikkoitte ne. No niin, anna mennä. Miksi tää ei tuu vataan? Ja hainitaan tää leija. Se on läpi. Oi, eikö hardi vai? Rassella! Rassella on fucking the... Rassella on biggest climber.